Nämähän ei taida olla nimikkokuulokkeita kuuluissa näyttelijän mukaan. Mutta onkohan näistä mihinkään? Todettakoon vielä, että tämä video ei kuitenkaan ole Menzen sponsoroima. Sain toki nämä kuulokkeet testiin, mutta minua ei ole pyydetty sanomaan niistä yhtään mitään, joten kaikki videolla kerrotut asiat ja mielipiteet ovat kuitenkin minun omiani. Kyseessä siis ovat juuri julkaistut Alba-nimiset kuulokkeet, jotka edustavat valmistajan oikeastaan toista nappikuulokkeen vaihtoehtoa, jossa tämä ensimmäinen kuitenkin kuuluu täysin eri hintakategoriaan. Jo pelkästään tämän hinnan vuoksi voidaan päätellä, että nämä Albat eivät ole tarkoitettukaan kilpailemaan jo aiemmin julkaistun mallin kanssa. Alba-kuulokkeet tulevat valkoisessa pakkauksessa, joista minulle tulee mieleen ikään kuin pakkauksessa olisi jonkinlainen koru. Ja toki on pakko myöntää, että tämä pakkaus muistuttaa myös todella paljon muun muassa Applen noudattamaa pakkaustyyliä. Poikkeuksellisesti nämä kuulokkeet tulevat siis kahdessa eri pakkauksessa, joissa yhdessä on itse nämä kuulokkeet ja toisessa sitten Menzen oma USB-C-liitännällä varustettu DAC ja kuulokevahvistin laite. Kyseessä on siis todellakin laite eikä niinkään perinteinen kaapeliadapteri. Kerron tästä lisää vähän myöhemmin tällä videolla. Pakkauksesta löytyy myös kovakanttinen valkoinen kuljetuslaukku ja en ole varma teistä, mutta minulle ainakin tästä kuljetuslaukusta tulee mieleen ikään kuin jonkinlainen sormuskotelo, joten jos elätte parisuhteessa ettekä ole kihloissa tai naimisissa, varokaa, että tästä ette anna vääriä käsityksiä. Ja kuljetuslaukun lisäksi pakkaukseen kuuluu myös erikokoisia korvasovitteita. Alba-kuulokkeiden rakenne koostuu muun muassa sinkiseoksesta sekä anodisoidusta alumiinista. Kädessä ne tuntuvat varsin laadukkaalta ja ulkonäöltä tulee mieleen lähinnä jonkinlainen merikotilo. Kuulokkeissa on irrotettava kuulokekaapeli ja tätä vakiokaapelia kuvailisin yllättävänkin laadukkaaksi ja tätä ei missään nimessä voida pitää itsestäänselvyytenä. Kaapeli on varsin pehmeä ja todella kevyt. Siinä on semmoinen silikonimainen päällys ja tämän irrottaminen kuulokkeista ja kiinnittäminen ei kuitenkaan vaadi minkäänlaisia työkaluja ja se pysyy todella tiukasti kiinni näissä kuulokkeissa. Et sen osalta todella hyvää suunnittelua, jos voidaan sanoa. Jos tästä kaapelista pitäisi antaa jonkinlaista kritiikkiä, niin ainakin itse toivoisin sen olevan astetta pidempi, koska tämä vakiopituus on vähän siinä, riittääkö se kaikkien käytössä. Ja vaikka istuisikin näin tässä työpöydän äärellä, niin silti se pituus mietityttää, että tuleeko tavallaan revittyä nämä kuulokkeet irti vahvistimesta, istuisinpa sitten millaisessa asennossa tahansa. Kuulokkeiden istuvuuden ja mukavuuden osalta mielestäni nämä istuvat ainakin minun korviini varsin hyvin ja vaikka kuuntelinkin näillä musiikkia useamman tunnin verran putkeen, missään vaiheessa en koennut, että näitä kuulokkeita pitää jotenkin korjailla siellä korvassa, vaikka liikuinkin hieman. Eli tavallaan istuvuus on ainakin minun korvissa ollut todella hyvä. Tämä kotelo on kuitenkin suunniteltu istumaan korvalehden sisällä, joten kuulokkeet eivät siis roikku ulos korvasta. Ja mitä tähän istuvuuteen tulee, niin myös minkäänlaista tämmöistä ylirasitusta en ole huomannut. Ne eivät paina mielestäni liikaa. Korva toki tottuu aika nopeastikin näihin kuulokkeisiin, eli totta kai huomataan, että korvassa on jotain, mutta hetken päästä tavallaan ehditään jo unohtaa, että meillä on kuulokkeet päässä ja keskitytään enemmänkin siihen itse musiikkiin. Toki tämä istuvuus voi vaihdella eri henkilöiden väliltä ja todellinen tavallaan istuvuus paljastuu vasta, kun itse testaatte näitä kuulokkeita. En ole testannut näiden kuulokkeiden istuvuutta urheilussa, koska mielestäni ne eivät ole urheilukuulokkeita, mutta totta kai urheilussakin näiden istuvuus vaihtelee kuuntelijan korvien ja urheilulajin mukaan. Ja sitten näiden kuulokkeiden soundiin ja miltä ne kuulostaa, koska jos ollaan ihan rehellisiä, se on kuitenkin se merkittävin ominaisuus kuulokkeissa, etenkin tämmöisissä hintakategorioissa. Kuvailisin Alban soundia yleisesti aika tämmöiseltä neutraaliselta, eli siinä ei ole hirveästi semmoisia ylikorostumia,
Ja jos jotain soundista voitaisiin sanoa, niin todettakoon, että basso on varsin maltillinen, missään tämmöisistä bassotykkeistä ei ole kyse. Keskialue on hyvin neutraali ja aika lailla realistinen. Lauluäänet todellakin kuulostavat aidoilta, eikä semmoisilta keinotekoisilta. Ja sitten ylätaajuudet ovat jossain määrin korostettuja. Tämä voi olla joillekin kuuntelijoille häiritsevää, vähän riippuen siitä, miten musiikki on miksattu ja minkä tyyppisestä musiikista on kyse. Sanoisin näin, että jos kuuntelette vaikkapa elektronista musiikkia tai semmoista konemusiikkia, jossa basso on aika isossakin roolissa, niin en ehkä harkitsisi näitä lainkaan, vaan miettisin joitakin muita vaihtoehtoja. Nämä kuulokkeet ehkä parhaiten sopivat semmoisiin musiikkityyleihin, jossa kielisoittimet ovat yleisesti pääroolissa, oli kyse sitten jatsista, jonkinlaisesta pianomusiikista, klassisesta, akustisista kitaroista ja vastaavista. Ja niissäkään musiikissa saa toki olla laulua, koska laulu mielestäni kuulostaa aika luonnolliselta näillä kuulokkeilla, mutta toki se basso voi olla aika lailla semmoinen hyvin rajallinen. Että jos olette tottuneet, että jossain musiikissa se basso tulee jossain kohtaa isosti ja lujaa, niin saatatte pettyä käyttäen näitä kuulokkeita. En toki väitä, että eikö se voisi kuulostaa riittävän hyvältä tai teidän mielestänne jopa oikeasti hyvältäkin, mutta epäilen, että tulette ilahtumaan näiden kuulokkeiden basson suuruudesta. Ja samoin jos kärsitte jonkinlaisesta korkeiden taajuuksien herkkyydestä, jossa se aiheuttaa jonkinlaista kuunteluväsymystä tai aivojen ärsytystä, kun tavallaan korvia viiletään korkeilla äänillä, niin nämä kuulokkeet saattavat taipua nimenomaan semmoiseen, niin pitäkää se mielessä, jos päätätte testaa näitä kuulokkeita. Itse testasin joitakin tämmöisiä hard rockin ja metallin kaltaisia biisejä, jossa soitetaan todella paljon ja soittimia ja nopeasti. Oli kyse sitten tuplabasari-rummuista, useasta kitarasta. Ja esimerkiksi tämmöinen musiikki, jossa on vaikkapa kitarasärö ja rumpujen symbaaleja lyödään nopeasti ja lujaa, niin se ääni saattaa jossain vaiheessa puuroutua, jossa tuntuu siltä, että en tiedä johtuuko se siitä, että nämä kuulokkeet ei pysy ikään kuin musiikin perässä, vai hukkuuko se tavallaan musiikki näiden erottelevuuden rajallisuuteen. Näiden äänimaisema on kuitenkin yllättävänkin suppea, koska elementtihän on reilun 10 mm kokoinen, ja soundi, kun vertaillaan tämmöisiin perinteisiin kuulokkeisiin, niin kuulostaa enemmänkin kuin se tulisi ikään kuin putken läpi, eikä kyse on mistään stadion keikasta. Ei siinä mitään, kyse on kuitenkin nappikuulokkeista ja me ei voida odottaa mitään stadion keikkaa ainakaan näistä, mutta siitäkin huolimatta sanoisin, että hyvä soundi, kunhan se musiikki on kohdistettu tähän soundiin, eli en voi väittää, että nyt kannattaa ostaa nämä, kuuntelitte sitten mitä tahansa. Testasin näitä kuulokkeita myös käyttäen tätä mukana tulevaa Mezen Audion omaa DAC Amp tämmöistä sovitinta, ja soundi oli yleisesti ihan jees. Ei siis mitään ihmeellistä, yllättävänkin kirkas, basso oli ehkä hivenen vähän epäilyttää, riittääkö tässä heidän suunnitelmassa, jos voidaan sanoa donglessa, oikeastaan potku, koska monesti nämä USB-hen kytkettävät donglet ovat jossain määrin rajallisia sen tehon suhteen, koska he ottavat sen virran siitä itse USB-liittimestä. Tämäkään dongle ei valitettavasti pelasta kuulokkeiden varsin rajallista bassoa, mutta mielestäni kuitenkin ihan kiva lisä, että tämmöinen tulee mukana, koska jos käytätte vaikkapa kannettavaa tietokonetta, jonkinlaista mobiililaitetta tai muuta, niin ei välttämättä ole mikään itsestäänselvyys, että siinä laitteessa on tätäkin parempi kuulokevahvistin ja DAC. Testasin näitä kuulokkeita myös Applen vastaavalla tämmöisellä donglella, jossa on myöskin DAC ja kuulokevahvistin, ja soundi ei oikeastaan herättänyt minkälaisia tunteita. Tällä Applen donglellakin soundi oli entistä kirkkaampi ja mielestäni alettiin jo lähestymään semmoista häiritsevää tasoa.
Testasin näitä Alba-kuulokkeita myös Topping A90 Discreet kuulokevahvistimella ja oikeastaan en odottanut sen muuttavan tilannetta juuri miksikään. Ja olin kyllä väärässä. Nimittäin Topping mahdollisti semmoista bassoa, mitä tällä mukana tulevalla donglella en missään vaiheessa pystynyt kuulemaan. Tämä toki riippuu myös millaista musiikkia olette kuuntelemassa, mutta ainakin minun omien testibiisien perusteella Topping toi selvää eroa soundissa. Tällä Toppingilla soundi ei missään vaiheessa kuulostanut liian kirkkaalta, vaikka ylätaajuudet olivat kuitenkin jossain määrin korostettuja. Nämä Alba-kuulokkeet tukevat myös balansoituja kaapeleita, jotka mahdollistavat, jos ei muuta, niin ainakin lisää tehoa näihin kuulokkeisiin. Ja tästä voi olla hyötyä, jos satutte omistamaan semmoisen kannettavan tai mobiilikuulokevahvistimen, josta löytyy tämä balansoitu lähtö. Sitten videon yhteenvetona, mitäköhän mieltä olisi näistä kuulokkeista kaikkien näiden kertomani asioiden jälkeenkin. Sanoisin näin, että näitä kuulokkeita kannattaa testata, jos kuuntelette semmoista musiikkia, jossa taajuusvasteen keskialue on pääroolissa. Eli puhutaan laulajien lauluäänistä, kielisoittimista, jatsmusiikista, klassisesta musiikista, pianosta ja vastaavista. Näillä Alba-kuulokkeilla kaikki nuo kuulostavat mielestäni todella miellyttäviltä ja luonnollisilta ilman minkäänlaista semmoista keinotekoista tai muovista soundia. Ja sitten käänteisesti, jos musiikkimakuune on tekno, elektroninen, jonkinlainen bassopainote, oli kyse sitten jostain räpistä, hip-hopista ja vastaavista, niin nämä oli mun mielestä aika lailla pettymys sen maltillisen basson vuoksi. Itse olisin ehkä kaivannut astetta lisää bassoa, ei siis mitään bassotykkejä, mutta kuitenkin sillä tavalla, että kun basso lyöt, sen oikeasti tuntee korvissa ja ikään kuin aivoissa, ilman että se jää semmoiseksi ohueksi. Ja sitten myös ottakaa huomioon, että näissä on kuitenkin ylätaajuuksien korostuma, ainakin minun mielestäni. Eli jos kärsitte semmoisesta herkkyydestä, jossa ette siedä semmoista pistelevää soundia, niin ottakaa se huomioon, jos lähdette testaamaan näitä. Ja todellakin esimerkiksi metallimusiikissa ja rockissa, jossa rumpuja soitetaan lujaa ja symbaaleja lyödään niin kovaa kuin lähtee, näillä kuulokkeilla saattaa tulla ikävä kokemus, jos volume sattuu olemaan kovaa. Toivottavasti näiden kertomani asioiden perusteella pystyn antamaan teille mahdollisimman hyvän kuvan, millaisista kuulokkeista on kyse. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja me tapaamme taas seuraavassa. Moi moi!